Huumet, viina ja seksi, abit on ku Adoniksi. Miehet patsait ja naiset veistoksi. Minna on silti mun pääjumala. Hissan kirja lähteenä humalan, ellen jettin pääse kesken päivää. Ja takas pakuun, ei hyvä päivää. Sponssani, nekin vois mua, mutten saa vasta kaikua, kun se koht täynnä 75. Oon jo valmis apipaatille siis. Ja äiti, anna mulle anteeksi iit, mutten mua kiinnosta korottaa niit. Bodin kodis huono omatunto yökokeist, ja näin painajaisii beatboxin pokeist. Sensori ei vaan välitä musta, sano mulle suoraan, tää on kusta. Ysärin lapsi ja norsilaisen tatsi, yökoke siirrytti lukupäivi 2. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Ysärin lapsi ja norsin tatsi, pitääks täällä olla ihan viimeiseen asti? Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään, yo. Alakoulusta asti meikä varttunut täällä. Abi huoneen plekka päällä jo varmaan 3. päivää. Mut töitä tää nykyään useammin kuin tarpeeks. Mut kurssi 75, eli se voi antaa anteeks. Ei junnu vittinyt, mene myös tuun niille sisään. Ja lihapullia ei koskaan saanut ottaa lisää. Mut onneeks Kim oli meille KV-matka hoitanut. Illat oli kosteita, vaikka ei satanut. Välin pitäis tehdä ehkä oikeita hommia. Psykologillakaan läpi pahvilaatikkopommia. On selvä, että menestyksellä hoidan työni. Mut eikä estette takia vietä studiolla yöni. Pidän silti lähellä sydäntä kaikki ohjeet Leena Semi. Eli väkisin enkus tälle revi. Ja matematiikan numero on niin ja B välillä, niin kausi kärrän mukaan se on ei mitään kellekään. Mitä saatika aikaa? 1, 2, 3 ja alkoi nää nassikat raidaa. Kyllä tää reppu silti selkä alkaa painaa. Kysyt meiltä kirjaa, meiltä pitkät sait vaan. Oli siinä jotain muutakin, kun ei saanut pidettyä vaan suutakin. Ja aina luullaan niin, et vanhempi parempi se on sitten saletti. Et näin nimet betoni ikuiseen valettiin. Sääntöjä mitä meille sanottu ei. Oma onnin seppä kaikkea ite nörnätei. On se aito ogi norsirotta täällä päin. Ympärille katoi ja peke feke täällä näin jo. En mä jaksa ja tuomitsen kyllä mut päältä päin. Katoin ruokalarajoituksia ja vähin jäi. Liikunta ollut aina lukion suola. Kipu ei koske, terveys siipäkään muona. Ysärin lapsi ja norsilaisen tatsi, yökoke siirrytti lukupäivi 2. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Ysärin lapsi ja norsin tatsi, pitääks täällä olla ihan viimeiseen asti? Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään, yo. Vuoden tulokas, iski ja vuoden abi. Siinä teille meikän pokaleita pari. Vuoden Instagram, kiitos sulle Vilma. Sun takia itke itteni uneen joka pimeä ilta. Alisuorituksia jo alakoulussa saakka. Meikä harteen maka typeryyden taakka. Mehis unohda se 10, unohda se L. Sä et säästy täs vähällä ja YTL. Haluan sulle vaan pahaa, verta sua muihin ja ottaa sitä rahaa. Anta sulle I ja lyö sun nyrkillä naamaa. Yhtä pakotusta kun meno, jykki gaalaa ja taas pojat kuttu mua radalle. Huome YO-kokeet ja suussa maistuu pahalle. Mä pidän pään kylmänä, mä teen mitä tarvitsee. Tää opiskelu, se on vaan itseäni varten. Leikit leikitty, kaikki hauska kielletty. Norsi kuninkaat on nyt taas nimetty. Jatkettiin vanhoin norsi perinteet. Tahkoin meni paskaks, hyvin kallusteit. Jatkan jälkeen olin ku uus mies. Harteillani vaan appi vuoden raskas yes. Pitäis vielä yhdet kirjoitukset jaksaa. Sen jälkeen tää pääsen jatkaa matkaa. Veikon vanhas kämpäs meno oli aina litti. Abit muista miten pietty seinästä otti hittiin. Silloin joskus Joni vielä heitti dippi shiti. Nykyään abi huonees näkee vaan bottle flippi. Niinku Ooket sano olla Joen suus. Kermaa kynnää uudet norsirottat kaikki muut servaa. Niskalaiset saa pistää turvat kiinni. Ja jykiläiset hakkaa päätä pulvettiin. Ysärin lapsi ja norsilaisen tatsi, yökoke siirrytti lukupäivi 2. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Ysärin lapsi ja norsin tatsi, pitääks täällä olla ihan viimeiseen asti? Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään, yo. Aito OG Norssi
Norssilainen täällä ollut aina. Pää syvällä perseessä joka maanantaina. Mehtimäen tää silloin aikana lähti. Opet katto mua jo silloin kysyvästi. Holpais ja Mervi, läheinen ja rakas. Heitti ekal tunnin tulo, sano et tuu takas. Ei vaan ollut meil orja päivitä yhtä mitä. Ykköset saa varmaan ees penkareita pitää. Täältä pikkuhiljaa kai pois jo joutaa. Lomalla sit pelaa Martinkaa CSGOta. Abi risteilyl muona huutaa Mayday. Meno siellä sellainen, että muistikuvat hei hei. 99 pitää räppi perinnettä jatkaa. Se on moro, lähe Heikin kaa sama matkaa. Ja YTL, tässä teille terveiset. Haistakaa paska, vittu ja perkele. Ysärin lapsi ja norssilaisen taksi. Juokokki siirrytti lukkupäivi 2. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Ysärin lapsi ja norssin taksi. Pitäis täällä olla ihan viimeiseen asti. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään. Kuka tänne jää, me nyt täällä lähetään, yo.